No niin, Pete, moikka. Moi. Tervetuloa totuus vai tehtävä haasteeseen. Miltä nyt tuntuu? No, sattuu. No, kysymys on siis yksinkertaisuudessa totuus vai tehtävä? Tehtävä. Okei. Okay. Ja tehtävänä on, mä haluaisin, että sä juokset alusvaatteellas koko tän yläkerran läpi. Ole hyvä. Tää on ihan viihdyttävä ainakin näin. Mitäs semmonen on? Tää on pelkkää, jos Tero juoksee alas ulkona ja sä sisällä. Niin. Mietipä vaan omalle kohdalle. Hei, kiitos. Se oli ihan niinku täydenkympi suoritus. Kiitos vaan.